Moikka kaikki, täällä on Ronja Korhonen taas. Niin, te näette varmaan sen mun rottavideon. Pitäis varmaan katsoa se toisen kerran, koska se oli mun mielestä vähän söpöä. Ja niin. Niin, katsotaan mitä pelejä. Toi oli se rottapeli. Tuo se on. Rottapeli. Ja niin, mä tykkäsin sitä ja siinä oli ihanat musiikit. Niin ja mä oon tehnyt tällä yhdet videot ja niin nyt vähän ladataan pelejä. Ja te saatte nähdä, se on just... siinä kesti melkein kauan. Ja mun iskä tuli vähän sanoa, että minä kohta mennään syömään. Ja niin. Sori, niin mä latasin pelin. Ja se on tuossa. Älkää välittäkö noista. Niin sen nimi on. Ja me vähän pikkusen pelataan vähän Financial Freddy's juttuja ja niin. Niin. No niin. Näetkö te? Löysitkö te? No tuolla se on. Niin me pikkusen pelataan. Moi peilikuva. Finals of Freddy's. Mut sori. Pitäisikö ottaa tää vai tää? Pesus, fesus, pesoria. Mä en tiedä mikä mun lemppari on. Mut oikeesti jos vähän pelottavampi on mun mielestä vähän Puppet. Oikeesti. Niin näyttäkää moti nappulaa ja mä en tiedä. Niin. Ootko te kuulla tää? Okei. Mä en jaksa kuulla. Ottakaa pitku. Korjasi pikkusen. Että teki vähän näette nää. Mutta tää on ärsyttävää. Mun pitää katsoa mun puhelimesta. Jakku on hyvä. Kyri. Hei, rai. Mä tiedän kaiken. Sori kaikki, ketkä tykkää Funkainissa. Mä en hirveästi tykkää, olen tosi pahoillani. Ja niin. Tuin, että joku siellä on joku. Tänne, että joku siellä on joku on. Mut, niin. Odottakaa pitku hetki. The monkey bagger. What's happened to my top? Kaikki niitä käyni nopeesti! Voitko vähän pikkuhiljaa vähän hiljaa? Mingo, Katila ja Freddy, Chica, Foxy on jossain kysymysmerkissä. Mit?
Miss Bonnie chica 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 no me reset. Oh. Missä chica? Joo, mä tiedän. Bonnie. Koo! Näyttää myös! Onko se poissa? Ei! Ei, ei, ei. Oikeesti mä alkoin ihan itkettää tuossa kohdassa ihan kamalasti. Mä en ota tätä maskia pois silloin, kun on kuseaan. Mä en oo täällä. Mä en oo täällä. Mä oon nukke kuin kaikki muut. Freddy. Ei! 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 Sori! Mua itkuttaa. Kuinka kauan? Oh! Mä säikähdin! Mä yritin sanoa, että milloin se tulee se puppet, mut se tuli heti, kun mä puhun. Siis kiitos. Ei oo kamala. Siis mä en nähnyt kuinka kauan. No, nähdään kun, silloin kun ne jatkaa sen. Tonttonttoo. Puhelu ei tuu. Ei oo totta. Ei oo totta. Siis ei. Pelottavaa. Onko ne jo liikkeellä? Ei ne varmaan, koska 2 a.m. Ja niin. Nyt te näette. I'm scared. Senkin typerä puppet, minä just säkädin senkin tyhmä nukke. Olet just mun lemppari. Ja mä paukkasin juuri äsken. Minä vihaan teitä. Toi näyttää Freddy on myös tyttö. No nyt ei oo jammailu aika. Ei oo täällä kättään. Arvaa mikä mun inho on. Tää vitu pölömbai, sori. Inhoan tota pikku pallopoikaa. Näetkö te? Tää typerä poika. Ja niin. Okei. Toi näyttää ihan tytölle. Se on yksi ärsyttävää, pelottavaa. Lammas, save me! I'm scared. Olis mulla se foksy. Akku! Ei! Ei! Se lähtee! Toi lähtee! Miksi just sä? Okei, mennä valmiina odottava.
silloin kun se lähtee. Ja kiitos, että te tykkäsitte tästä videosta. Niin se on hei hei!